Matti Nuutinen, sä pelasit toissa kaudella Kreikan liigassa. Miten kuvailisit Kreikkaa korismaana? No, perinteikäs koripallomaa, että ison kokoinen joukkue ja pelaa tosi aggressiivisesti ja kovaa ja yrittää saada palloa korjalle ja pelaa tosi kurinalaisesti, että kontrolloituu koripalloa, että pitää olla tänään valmiina, kun kohdata heitä. Mitkä on semmoisia parhaita muistoja, mitä sulle tuosta Kreikan kaudesta jäi? No paljonkin, että viihdyin tosi hyvin ja tykkäsin kreikkalaisista koripallosta ja sopi itselle hyvin ja siinä jäi paljon hyviä muistoja ja katsotaan mitä tulevaisuus tuo sitten tullessaan, että mennäänkö joskus sinne päin. Entä sitten se kreikkalainen ruoka? No se on hyvä, se on kyllä hyvä, että kyllä se on jäänyt mieleen ja sitä on joskus vähän ikävää, että kyllä siellä osataan tehdä hyvää ruokaa. Suomi ja Kreikka kohtasi viimeksi EM-kisoissa vuonna 2013 Koperissa. Kreikan joukkue on siitä vähän muuttunut, mutta minkälainen on tämä nykyinen Kreikan joukkue? Mitä sieltä tulee tänä illalla vastaan? No hyvä, tosi kova joukkue. Siellä on Euroliiga-pelaajia, NBA-pelaajia, että kova tasoinen porukka todellakin. Ja niin kuin sanoin, niin ison kokoinen fyysinen, tykkää pelata tosi kovaa ja yrittää päästä korin alle, että meidän pitää olla valmiit heti alusta asti niin vastaavaan siihen kovuuteen ja pitämään vastustajat pois sieltä korialta. Että siinä saadaan kyllä tehdä 40 minuuttia kovaa työtä, mutta uskon, että me hoidetaan se hienosti. Alla yksi välipäivä tuon kovan puolaottelun jälkeen. Mitä teitte välipäivänä? No käytiin eka aamupäivällä vetää harjoitukset ja siinä oli korista ja puntti, että ihan normaali rutiini siinä ja sen jälkeen on ollut sit vähän vapaampaa, että sitten on ollut käynyt, jos on ollut jotain pientä vaivaa tai muuta, niin hoidot ja muuta, että ihan oikeastaan normaali, että tässä ei itsellä ollut hirveästi aikaa käydä kotoa tai muuta, niin hotellilla on vietetty aika paljon.